Joo, sunnuntaki aamu. Joo, täytyy tehdä tuosta Toipilasta pikkupätkä. Kyllä se on virkeältä näyttää vähän, mutta saa nähdä sitten, joo. Kyllä, se tulevan viikon aikana se näyttää sitten, kannattaako jatkaa. Joo. Kyllä mä sanoisin joo, että tää täytyy laittaa semmoiseen pieneen purkkiin sitten vaan, kun jos siihen nyt yleensä juurta saa. Sumua on jo 8 astetta on noita viivoja 0- yläpuolella. Joo, tuo autokatoksen läpi tullut tuo vaahtera, niin ei siitä täytyy tehdä sitten erikseen, kun se on täysin keltainen tai oranssi, niin siitä täytyy tehdä vielä sitten erikseen video. Mutta tähän nyt sitten palataan tähän kultaköynnyksen poikaseen, jälkeläiseen. Joo, palokuntaan joo. Paljonko sitä on tuossa pykäliä mennyt tuossa kameran mittarissa? No sieltä tullaan 2 minuuttia, joo. Eikö se riitä tämmönen lyhyt näin alkuun? Nyt sitten pitempi video ehkä tulee Beethovenin musiikilla. Palokuntaa. Joo. Ja palataan sitten niissä merkeissä tässä, kun ehitään, joo. Pannaan poikki. Kun ollaan kreppanomieheni, pannaan poikki.